Huomenta. Tervetuloa taas autokatokselle remonttikorneriin. Tänään olisi vuorossa sitten kytkimen ja öljyn vaihto. Oltiin siellä Mädi-tapahtumassa ja huomasin, että siellä, että perkele tuo kytkin luistaa ihan hulluna. Se on varmaan alkuusta asti luistanut, kun itsellä tuo pyörä on ollut, mutta ei sitä huomannut siinä alussa, kun ajeli tuolla sorateillä enemmän. Ja kun tuolla Mädissä joutui ajaa vähän asfaltilla välillä, niin pisti hanan tiskiin, niin sitten vaan kierrokset nousee ja vauhti ei kiihdy. Joten veikkaan, että se on ollut siitä lähtien, kun itse tuon pyörän saa, koska tässä vanhassa pyörässä niin 5 vuotta itsellä ollut eikä kytkin miksikään mennyt, niin vähän ihmetyttäisi, jos olisin polttanut tuon kytkimen uudesta pyörästä ihan niin muutamassa kuukaudessa. Joo, mä vähän alkuvalmisteluita tehnyt, eli laitoin tänne öljyyn nämä seisoskelemaan jo eilen. Ne on tuossa yö yli ollut pussukassa, missä on öljyä, niin on ainakin sitten hyvin öljytty. Mutta en ole ennen vaihtanut. Tähän pyörään on vaihtanut öljyä, enkä koskaan vaihtanut kytkintä. Katsotaan mitä tulee. Koitaan saada semmoista ohjeet, että joku ehkä muukin hyötyy näistä. Aletaan hommia. Mä alan ensin ottaa pohjapassarin pois ja tiputaan öljyt pois. Jos vaihtaa pelkästään tuon kytkimen, niin silloinhan ei tarvitse öljyä ottaa pois, koska jos sä pistät pyörän kyljelleen, niin öljyt kyllä pysyy siellä toisella puolella. Mutta mä olen joka tapauksessa vaihtamassa öljyt, kun en vaihtanut niitä keväällä, enkä ihan varmaan milloin edellinen omistaja on vaihtanut ne. Joten ajattelin vaihtaa nyt sitten öljyt samalla kertaa, niin onpahan kaikki uutta sitten. Ei muuta kuin hommia. Joo, niin kuin tuossa sanoinkin, niin ei ole tullut tähän pyörän öljyä vielä vaihdettua, mutta eikä se tuosta vanhemmasta mallista juurikaan eroa. Eli otetaan tuo öljyproppu pois ja sitten sihdit ja suodatin tuosta noin ja toisella puolta kanssa. Eiköhän ne nyt sieltä ulostu. Se ei ole edes tiukassa. Niin kauasti se ampuu. Nyt ei liian pitkälle. Hyvin se pitää se. Joo, sitten mennään puhistamaan tämä suodat tai tämä mikä virkko tämä onko. Semmonen tuli tässä mieleen, että aika huono homma, että noi hyttyssavut lopetettiin. Kyllä se vaan Suomessa niin olisi ollut aika ehdoton juttu, että niitä hyttyssavuja sais kaupasta vielä. Mitähän tuo pistää sitten, se ei tiputtais tuohon. Koska nyt kun niitä ei saa mistään, niin on tuo Thermacell oikeastaan ainut vaihtoehto. Ja mun mielestä sen kyky torjua hyttysiä ei ole läheskään niin hyvä kuin sen hyttyssavu. Näköhän se tässä pyörämallissa nyt sitten, että molemmat on tämmöisiä pitkiä. Tää ainakin on pitkä tässä. Optimaalinen asento tuli näköjään tuolle öljyn keräysastialle, kun se on nyt saanut kaiken kerättyä. Ei ole mennyt tuohon maahan paljon yhtään. Se on hyvä, kun pisti tuon maton tuohon alle, että niin silloin se öljy menee just sinne minne pitääkin. Jos et pistäisi mattoa alle, niin sitten se on tuossa maassa. Kohtaan se selviää, että onko tuo erilainen tuo suodatin vai ei. Tuolla varastossa oli niin paljon noita suodattimia, että itsekään enää tiedä, mikä kuuluu mihinkin.
Joppa joo. Tekin meni jotenkin juntturaan tonne. Laitetaan toi tohon kiinni vaikka. Siinähän se sitten. Joo, sillähän se tuli mukavasti siellä. No nyt meillä menee vähän ohi toi öljy tosta. Nyt se menee poikki. Lyhkänen on. HF651 tosiaan tämä. Piti se heti käydä katsomassa kuitenkin, mutta löytyyhän tuolta varaosalaatikosta niin 155 ja 651, niin näillä me päästään kasaamaan pyörästä. Pistetään ne tohon noin oottelemaan, niin ehkä siitä sitten löytyykin jossain vaiheessa kun tarvii. Joo, lähdetäänpä pistää pyörää kallelleen. Mä ajattelin tosiaan, että mä tämän pyörän pistän tuohon kyljelleen maahan, niin sitten saa helpommin. Mä ajattelin sitä koko kytkin pakkaa ottaa irti siitä vaan sen kehikon ja sen jälkeen pääsee käsiksi niihin levyihin. Ei tarvitse purkaa ihan niin paljon. Ja mä ajattelin, semmoinen tuli vielä mieleen, että aina pistää ton toisen puolen kuitenkin nuo proput kiinni ja uuden suodattimen jo paikalleen, niin ei sitten tiputa tuota öljyä tuolta toiselta puolta maahan, niin laitetaanpa suodattimet paikalleen ja proppu kiinni. Joo, screeni ensin vaan takaisin paikalleen. Etsitään oikea kohta ja laitetaan kääntele se siihen. 15 newtonia on tän screeni. Pistää sen nyt tuohon huulille ensin. Ja sitten 20 newtonia on tää itse öljytulppu. Noin. Elikkä 15 newtonia. Niin kuin olen sanonutkin, itse on alkanut tykkää pistää aika lailla momenttiin näitä juttuja. Ostin tämmösen sikapäiviltä tämä Kärkkäiseltä, niin tää on niinku 18, tuolla on 20. Niin, kun on tämmönen sopiva työkalu, niin tämän käyttöön sinun kannattaa suosia. Silloin kun mulla ei ollut, niin silloin sitä sitten pisti perstuntumalla näitä. Toimia se silleenkin, ei siinä mitään. Vaihdepolkimen puolelle. Tässä nyt itellä on tämmösiä Hiflo suodattimia. En tiedä mistä on hankittu. Oli tuolla tosiaan pyörän mukana tuli vähän tarvikkeita, niin heittää se sinne niin. Elikkä HF155 menee tänne vaihdepolkimen puolelle. Laitan tämänkin screenin saman tien tänne. No sehän ei paljon vaatinut, se on heti 15. Jep, mä tästä vähän brake cleanerilla otin isoimpia pois, ettei kun tuon aukaisee, niin heti on kauheasti hiekkaa ja muuta. Täytyy tuota vielä ottaa. Mutta tämähän lähtee liikkeelle, että meidän pitää tämä irrottaa tästä. Niin tässä oli 19 taisi olla tässä ja nuohan on 10 tuossa. Muistelisin. Ja ei tässä tietenkään ole sitä työkalua enää, mutta otetaan tämä irti. Siitä se lähtee. Joo, tosiaan 19 oli tämä. Ja tuo on 10 tuo alempi. Tääkin olisi kannattanut silloin tehdä jo syksyllä, ei kun keväällä jos olisi tiennyt. Mutta ei sitä silloin kun ei päässyt ajamaan heti ja
olikin talvi, niin ei sitä silloin huomaa, että jos on joku tämmönen ongelma tässä. Joo, sitten tuo 10 vielä tosta. Mulla on tämmöset Rainbowin hanskat, niin huomaa, kun alkaa käsi hikoille tuolla sisällä, niin on ne aivan tämmöisiä. Ostin piiltämästä semmosia mustia, mulla on niitä tuolla, pitääkin ottaa ne seuraavaksi kun vaihtaa niin käyttöön. Niin niissä ei hiko käsi tällä. Ne on kyllä ollut hyvät. Ja ne on huomattavasti kestävämmät vielä kuin nämä siniset. Tai sitten ehkä niissä hikoo, mutta sitä ei vaan huomaa. Jees, puistetaanpa vielä vähän sitä. Tein tällaisen todella ammattimaisen. Ehkä voi laittaa kun ottaa tästä nämä pultit irti, niin nämä on ihan eri mittaisia kaikki. Niin tähän kun laittaa ne kiinni, niin mä löydän sitten oikein helposti. Isot pojat netissä kertoo, että tämmönen kannattaa tehdä, niin tehtiin nyt sitten. Ja tää oli tosiaan 8. Jes, 8. Aletaan irrottaa, katsotaan miten tässä. Tässä saattaa tulla hyväkin opetusvideo vielä, kun tää mokataan tarpeeksi. Siinäpä ne nyt on 12. Ja lähtee näköjään ihan kohtuudella liikkeelle. Oho, no niin. Onneksi mulla on se tiiviste tuolla myöskin, niin jos se nyt sattuu tosta ottamaan itteensä. Ottihan se. Meni poikki. No niin. Tossa justiinsa joku pistikin mulle netissä, että miksi sulla on uusi tiiviste. No nyt se selvisi. Koska sain sen rikki. Ja just sen takia mä sen halusinkin se uuden. Että mulla on varalta sitten. Eli tällainen tää on ja tuolta se meni poikki toi tiiviste, niin sitähän ei enää tällä tiivisteellä voi kasata. Joo, otetaan tuo tiiviste tosta pois nyt sitten ja siivotaan. Muuta kuin homma eteenpäin. Tässä on nää 4. Niin lähdetään ottaa niitä irti. Tää 8 milliä avaimella ja otetaan ne tosta irti. Sitten siellä on jouset sisällä, niin ne siitä kans pois. Eikä tämä voi niin ihmeellistä olla. Kuuluisat viimeiset. Ei ollut hirveän tiukat näköjään nämä. Otetaan tälleen ristiin nämä. En tiedä, onko tällä merkitystä tässä vaiheessa. Noin. Tosiaan loukko.comille terveisiä ja kiitoksia siitä, että osat tuli nopeasti. Tilasin tiistaina tai maanantai-iltana. Tiistaina tulee ja torstaina sai ja nyt juhannuksena onkin sitten hyvää aikaa näitä korjaillaan. Tilasin myös uudet jouset. Mä veikkaan, että nämä on vielä ihan hyvät. Mutta koska en tiedä, niin ja jouset oli, mitähän ne olisi ollut? Ei ne hirveän kalliit, oli jonkun 5 kipaale vai 6 euroa kipaale ja niitä 4 menee, niin se on niinku
suht edullinen laittaa samalla kuntoon, ettei se jää ainakaan sitten siitä kiinni, että nämä olisi kuollettuneet. Oikeastaan tässä niinku ainut mikä itse eniten järjestetään, niin on sitten tää levyjen järjestys, mitä tähän laittaa. Muutenhan tää pitäisi olla niinku ihan suoraviivasta hommaa. Tämä tästä pois sitten. Tässäkin on tämmönen laakeri, mutta tämähän tuntuu ihan hyvältä. Ei oo mitään ylimääräistä välyssä tai muuta, että ihan tuntuu toimivalta vehkeeltä. Sitten tämä pitäisi lähteä tästä jo pois myöskin. Toivotaan, että täältä ei lennä mitään päälle. Täältähän se lähti. Tässä on tosiaan tommonen nuoli. Ja tässä pakassa on toisella puolella kanssa semmonen kohta, niin se pitää laittaa samaan paikkaan takaisin sitten. Onkin jouset pois tosta. Huomatkaa tässä, eli tuossa on nyt tommonen supportive ring ja pretension ring, kaksi tommosta ohutta rengasta, niin aluslevyä, niin kattokaa tarkasti, että kummin päin se toinen niistä on, koska se on vähän semmoinen kupera ja se pitää laittaa oikeassa järjestyksessä takaisin ja oikein päin, niin pitäkää huoli, että se menee oikein. Katsotaan sitten. Niin, tää on tää ylimmäinen, mikä on pienempi kuin muut. Tää on yhden hampaan väli eri kohdassa. Eli nyt jos otetaan tämä pois, niin tässä ei ole yhtään. Mutta tähän on tehtykin myös tämmönen, että tää ei voi olla väärin. Eli tää ei saa olla tämän kanssa samassa. Näin, niin kuin nämä loput täällä. Vaan tämän pitää olla tässä yksi sivussa. Aletaan laittelemaan näitä tähän kasaan. Kyllä nämä on ihan niinku, sanoisinko, että ainakin nämä metallijututkin, nämä on ihan niinku, on nämä väriä ottanut. Niin ihan piece of kake taas. Tämä vielä aika rakettitiedettä on ollut. Takaisin kasaaminenhan se sitten aina se. Mielenkiintoisempi juttu. Niinku merkki, niin kuin puhuttiin tuossa alussa. Tässä on nuoli. Tuossa. Niin tässä on tämmönen lovi. Ja mikä tarkoittaa sitä, että kun ne laitetaan näin, niin silloin se kohdistuu oikeaan kohtaan. Niin, se pistän sen tuo yläasentoon, niin mä itse tiedän sitten, että se on siinä. Tässä on tää setti, mikä tuli. On se täydellinen kitti. Ja mä luulen, että tää on kuulkaas kasattu valmiiksi silleen, mitä mä tässä nyt kattelen, että tää on niinku, tässä ei tarvitse niinku ressata tätä järjestystä, vaan tää on niinku, tää on kasattu tähän mulle valmiiksi tää nippu. Niin mä voin tästä lähteä tätä heittelemään paikalleen. Tuota mä nyt mietin vielä, että onko toi tossa. Ei toi tosta niinku näytä liikkuvaa mihinkään. Tää lähtee tollaselta levyltä liikkeelle. Niin nyt mä alan pistää näitä. Saan täältä pussista ja pistän tuohon paikalleen. Toi pistää nyt osoittaa tuohon 12. Noin. Ja sitten tiedetään se, että se osoittaa siihen. Nää on ollut täällä öljyssä mulla pidemmän aikaa jo. Niin. Tässä huomioikaa se, että näissä uusissa OM-levyissä on tommonen piisto tuo lamelli. Ja sen asennussuunnasta nyt ei ole ihan tarkkaa selvyyttä.
jos katsot tätä videon loppuun, niin huomaat, että mulla palo tää kytkin aika nopeasti. Siinä oli 2 syytä, joko tuo lamellit oli toisin niin väärinpäin, tai sitten mulla oli siinä liikaa nestettä tuolla kytkin säiliössä Master Cylinterissä. Ja silloin se jäi kantamaan vähäsen. Sitä selviteltiin Loukko Komin kanssa. Ja heidän mielestä tämä asennus meni tässä ihan oikein. Ja sitten se jättäisi ainoaksi syyksi sen, että Master Cylinterin jäi liikaa nestettä. Mutta se kannattaa katsoa, että jos löydätte jonkun vinkin, että miten päin nuo levyt kuuluu, että meneekö ne tässä mulla väärinpäin vai oikeinpäin. EPCn sarjassa niin ei ole väliä kummin päin ne menee, koska ne lamellit, kitkapinnat ovat ihan samanlaiset molemmin päin. Ja siinä mielessä se on helpompi asentaa. Sanoisinko, että jos nyt valitsisin tässä näin, niin asentaisin sen EPC-sarjan suoraan. EPC-sarjasta kannattaa sen verran huomata versus tähän OM-asennussarjaan, että OM-asennussarjasta tulee myös ne aluslevy ja se spring-jousi sinne, mikä tulee toisena, miksiköhän sitä nyt kutsutaan. Mutta joka tapauksessa niin tässä EPC-sarjassa ne 2 pientä rengasta, mitä laitetaan siinä lopussa, niin ne puuttuu siitä. Eli jos asennatte EPC-sarjan, niin älkää heittäkö niitä roskiin, niitä vanhoja. Niitä pitää käyttää siinä EPC-sarjassa. Ihan mielenkiintoista tosiaan, kun ei ole ennen mitään kytkimiä säätänyt, niin tää on kuitenkin aika monipuolinen homma. Näin ikään. Sitten jos joku huomaa, että tässä menee joku väärin, niin kertokaahan toki ihmeessä, niin ei kerrota väärää informaatiota. Tosiaan nyt mä laitan näitä tässä näin, niin näitä metallijuttuja, missä on nämä hampaat, niin tuo kun menee tuohon keskelle, niin tuo hammas tulee tuon keskelle, niin sen pitäisi mennä just niin kuin eikä melkein. Voi olla väärässäkin. Sitten siinä on taas iso show, kun niitä alkaa säätämään. Viimeiset paikalleen. Noin. Sitten meille tulee tää viimeinen, mikä piti olla stepin verran ohi. Noin. Ja sitten meillä on nämä 2. Tulee tähän näin. Noin. Tämä öljy mä ajattelin käyttää vielä tuonne koneeseen sitten, kun ei mene hukkaan tuommoista litraa verran. Otanpa nyt, jos mä saan tän tähän paikalleen. En pistä nyt noita jousia vielä tarkoituksella, vaan tää on niinku heilutellaan tätä, saadaan se tuonne pohjalle. Jousia ei vielä oo. Niin nyt mä sain sen tonne pohjalle. Menes käydä akku loppuun, niin
siinä just kun se akku loppui, niin mä huomasin, että mulla on tässä meinas käydä vanha-aikaiset, eli kun mä otin tämän pois, niin tänne jäi tää yksi rengas. Niin sehän oli mulla sillä kiinni, mulla oli 2 näitä tässä näin. Ois tässä taas ihmetelty, kun joku ei toimi, kun tää olisi ollut täällä. Mutta nyt kaikki tuntuisi olevan kohdillaan. Ja aletaan tosta kasaamaan sitä takaisin. Ja toivotaan, että se lähtee toimimaankin sen jälkeen. Tää käy sitten vähän koeajamassa. Sittenhän siihen tuli seuraavaksi nämä jouset. Jouset tohon paikalleensa. Tää on vähän sitten hankalampi homma. Sitten vaan laitetaan taas tämä tähän näin ja katsotaan. Toivotaan, että menee kohdilleen. Pitääkö sitä tohon noin? Nyt se meni. Tästä nämä sitten vaan käsillä tulee semmonen, sen tuntee kun ne menee oikeaan kohtaan tuo jousi. Nyt se on niinku kohdillaan. Joo. Jes. Laitetaan tämä näin. Tohon. Noin. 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 Laittaa nyt tuo ensin tuolta niinku vähän tarjolle ja katsotaan sitten mitä keksitään. Noin. Joo, siinä vissiin on mahdollisuus pistää tuonne alle jotain prikkoja. Jos haluaisi, niin silloin tästä tulee niinku jäykempi tästä joukosta, kun siinä on esijännitystä enemmän. Mutta mä oon kyllä ollut ihan tyytyväinen tähän vakio hommaan, niin ei oo ollut mitään ongelmia näitten kanssa. Sai kauan etsiä, mutta niin löytyi täältä lopulta 6 newtonia. Netissä oli kyllä porukka, että voi pistää 8kin, mutta pistää nyt tuo 6. Ehkä pistää 7, niin onpahan sitten. Vähän kun itse tekee, niin tulee sellaista, kun sattuu tulemaan. Mutta ei se haittaa. Se on. Tietää sitten ketä syyttää. Ei oo selityksiä, että firma X kusi tämänkin homman. Firma X on ihan itse tässä. Laitetaan tuolla räikällä, niin jos se vähän nopeuttaa sitä hommaa. Se ei kyllä on kyllä niinku, joskus miettii, että miten nämä osat pysyy täällä kiinni, kun tämmönenkin 6 newtonia, niin on kyllä niin vähän. No, se on semmonen kuin se on.
Selvä homma. Nythän se on siinä kytkin korjattu ja tosiaan ei näissä mitään ihan isompaa näy. Ja jos näitä vanhoja kattelee, niin onhan nää niinku vähän kärvähtäneen värisiä. Mutta ei tää niinku ihan mikään niinku semmoinen, että se olisi niinku palannut. Mutta nää on aika mustia kyllä. No, tässä tää uusi tiiviste. 25 €, niin tääkin on melko hyvä hinta löydetty. Pitää nyt olla ihan supervarovainen tän kanssa, ettei tää mene rikki. Sitten vaan yritetään saada tämä tähän jotenkin järkevästi paikalleen. Katso, että tiiviste ei ole missään välissä sillä, että se ruuvisen hajottaa sitä muuta. Näyttää, että noissa reissä on ihan hommat kohillaan. Sittenhän siinä ei enää ole koko. Laitetaan näitä laittamaan. Oliko näitä kaseja? On kyllä näppärä systeemi tämä pahvi, että ne on siinä tosiaan, niin ei tarvitse yhtään miettiä, että miten ne oli siinä. Oi. Jes, sitten katsotaan vaan se, mikä momentti niihin tulee. 10 newtonia on näissä. Ohjeistus oli itse asiassa tossa noin jota en taas ihan ajoissa taas hoksannut lukee. Mutta sanotaan se nyt tässä näin, että joku muu sitten tee samaa virhettä. Se mikään virhe sinänsä on. Elikkä ensiksi tämä ja tämä paikoilleen löysästi kiinni. Sen jälkeen nuo ja sen jälkeen nämä kaikki. Ja sen jälkeen kun ne on pistetty, niin sitten tosiaan aletaan kiristämään. Ja suositus oli, että ne kiristetään vähän niin kuin ristikkäisessä järjestyksessä. Niin kiristetään nyt ensin vaikka tästä näin tätä. Vähän sen noin. Sen jälkeen tätä toista täältä näin. Ihan tiedä, että onko se kannattaako ne kiristää loppuun asti vai silleen hissuksi useammalla kertaa. Mutta kiristellään nyt hissukseen useamman kertaan, niin onpaan sitten eri suunnista pistetty. Ja yritetty noudattaa speksiä. Noin. Käykos toi jo kympis? Nyt se on. Nyt sekin on. Ei muista enää mitä mä käynyt läpi. No, nyt mä käyn nää kerrallaan sitten läpi, niin mä
ihan yksitellen, niin tänne ei jää löysiä ainakaan sitten. Tää onkin samanlainen molemmin päin, mutta pistää nyt tuo teksti ylöspäin niin kuin se olikin. Niin se on sit siinä. Joo, se alkaisi olla sitten siinä. Ei muuta kuin otetaan tämä tosta pois ja nakataan tää tuohon ja 6 newtonia. Alkaa niitä muistumaan. Mullahan on ollut tuossa vanhassa pyörässä, mulla oli merkattuna tähän koneen kylkeen aina vähän, että millä kireydellä ne on. Ei tarvitsisi aina tuota ohjekirjaa tavata, mutta tässä ei vielä ole. Joo, 25 newtonia tonne alas ja tää on 80, niin tätä saakin oikeasti vääntää ihan kunnolla, että tää menee. Onpa perkele tiukka. Mennään. Toivottavasti ei pyöritty toiset, mutta sitä ei tiedä. Katsotaan parempi asia. Ykkönen päälle. Ennen kuin lähdette ajelemaan ja testaatte, niin tarkistakaa kytkinnesteen pinta master cylinterissä. Tuossa kun laitetaan uudet kytkinlevyt, niin se helposti se pinta nousee niin korkealle, että se jää kantamaan vähän. Itsehän koin tämän kantapään kautta ja sitten asennettiin uudet kytkimet sen jälkeen taas kerran, niin siinä mielessä kannattaa katsoa se kunto. No niin, se on nyt sitten 3 viikkoa edellisestä asennuksesta ja homma on levällä. Eli nyt on tosiaan niin kytkin palannut kokonaan. 2 asiaa, mitä epäillään tällä hetkellä, niin yksi on se, että oli liikaa, kun laitoin uudet levyt paikalleen, niin silloin tuo kytkimen nestepinta nousi tuolla master cylinterissä sen verran paljon, että se jäi kantamaan ja sitten se antoi luistaa ja kävi suolla ajamassa, niin se poltti tämän kytkimen. Toinen asia, mitä tässä pohdin, niin tässä uudessa KTM kytkinmallissa niin näkyy täällä tällaiset, eikä nämä lamellipinnat on ensinnäkin tälleen vinossa ja sitten tuossa näkyy, että öljy voisi tulla pois tai mennä sisään sitä pitkin. Niin että oliko tämä nyt mulla väärinpäin. Tässä lukee kyllä up tuolla, noin, up tuossa. Eli jos tässä nyt kasaan sen näin, niin siinä se on niinku ylöspäin. Mutta voi olla, että jos se pitäisi kasata siinä kruunussa vai mikä se onkaan se osa, mikä tulee tähän, niin silloinhan se on väärinpäin. Eli silloin tämä levy tässä olisi oikeasti näin päin, jolloin tuo öljypinta tulisi niinku toiseen suuntaan. Ja tässä on 2 juttua nyt sitten, mitkä tässä niinku on. Selvityksen alle pitää KTM:ltä kysyä, että kummin päin se kuuluu olla. Tätä ei löydy mistään netistä, eikä ohjekirjassakaan ole, että tämä on päivittynyt nämä kytkinlevyt tämmöiseksi. Mutta nyt mulla on tuossa uudet kytkinlevyt saatavilla, EPC:n vahvistetut. Ja mä laitan ne, siinä on ihan semmoiset kuin normaalistikin on tasaiset, niin ei ole sitä ainakaan tätä ongelmaa. Mutta eipä siinä mitään, niin mä alan tätä tekemään ja kerron teille sitten, että mikä tässä meni pienen kun tiedä. En ala sitä EPC:n kytkinvaihdosta nyt tekemään sen isompaa juttua. Voin näyttää ne levyt tuossa noin, niin näette mikä ero siinä on. No niin, eli tässä on EPC:n vahvistettu sarja TRC 205. Ja niin jos laitetaan ne tohon noin, niin tästä jos otetaan 1 massalevy, niin näette sen eron. Otetaanpa tää ohkainen, kun se on tossa nyt tarjolla. Näin.
Niin tässä näette tuon eron. Tässä on selkeästi myöskin isommat nämä pinnat. Et en tiedä sitten, että miksi tuossa on tehty tollanen, mutta mä luulen nyt, että tämä EPC tulee minulla toimimaan ihan hyvin ja laitan siihen sitten ne EPCn vahvistetut kytkinjoustot, mitkä lupaa 10-15% kovemman puristuksen, niin eiköhän tuo kytki olla sillä toimimaan. Tällainen pikkusen kalliimpi testi tuli nyt tehty, että toi OEM kytkin levyt, ne oli 250 €. Ja EPCn setti jousineen on 175 € suurin piirtein. Joo, ei mitään. Mä alan laittaa näitä ja katsotaan miten nyt tällä kertaa käy. Tosiaan EPCn sarjassa mukana nämä jäykemmät jouset, mikä lupaa sitä 10%, 15% lisää jäykkyyttä tälleen näin. Eli tuo sininen on OEM ja vieressä on sitten tuo EPCn. Tällä jos puristaa, niin huomaa kyllä, että se on vähän jäykempi. Että jospa se jotain auttaa. Ne on nyt. Tässä paketissa tulee niitä 6 mukana, niin 4 tähän menee, niin jää pari varalle sitten. Nyt on uudet kytkilevyt taas paikallaan ja toivotaan, että se toimisi tällä kertaa. Nyt kun on uudet levyt paikallaan, niin kannattaa tarkistaa kytkin nesteen pinta. Speksissä on 4 milliä. Itse pistin nyt 5 milliä tuosta reunasta, niin ei varmaan haittaa 6 milliä, niin ei ainakaan sitten jos kuuma keli on ja alkaa aineet vähän siellä laajenemaan, niin ei sitä ala kantamaan kytki. Mutta toi kannattaa tarkistaa. Pyörä ihan tasaa ja sitten katsoa, että nesteet on kunnossa. Ei muuta kuin toivotaan, että tämä nyt toimii tästä sitten. No niin, uudella kytkimellä on taas ajettu Tyrnävän rynkytykset ja käyty pidempiäkin lenkkejä ajamassa ja nyt tuntuisi toimivan hyvin, ei ole vielä ainakaan palannut. Toivotaan, että kaikki toimii tästä lähtien hyvin ja jos vaihdatte kytkintä, niin toivottavasti teilläkin toimii kaikki hyvin. Ei mitään, kun seuraaviin videoihin se on morjens. Hän tietää missä soratie alkaa, siellä onni. Kun ADVC pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan.